Olen koittanut kuvata tämän videon tosi monta kertaa, mutta mä en ole vaikin saanut valmiiksi tätä, koska mitä tulee näihin videoihin, mä oon välillä ihan liian perfektionisti. Mä saatan kuvaa jonkun videon intron, niin kuin joku 5 kertaa. Sitten mä vaan katon sen, että mä oon silleen, että okei, mä en ole tyytyväinen tähän. Mä puhuin tässä liian nopeasti, valaistus oli huono, niin kuin kaikki näitä eri syitä. Sitten mulla menee kokonaan motivaatio, sitten mä siirrän se toiselle päivälle, yritän uudestaan, sit se ei onnistu ja niin kuin sama homma alusta. Ja mun on pakko päästä tästä yli ja vaan uppaa nämä videot ja olla tyytyväinen siihen, mitä mä oon saanut aikaan. Mutta mulla on semmonen fiilis, että mä pystyisin panostaa enemmän ja mä pystyisin tehdä tästä videosta vielä paremman, mutta en mä tiedä, tämmönen mä oon. Tosiaan tää on video, mikä mun piti uppaa varmaan 3 päivää sitten. Ja mä oon haipannut tätä ihan saatanasti mun Snapissa ja IG:ssä. Ja mä sanoin, että tää tulee varmaan olla yksi oudoimmista videoista mun kanavalla. Mut mun on ehkä pakko perua mun sanoa, että oudoin video mun kanavalla on varmaan se video, missä on se nainen, joka juo ihmistä ja eläinten verta. Ja se tulee varmaan ole aina ykkössijalla, mutta tää tulee hyvänä kakkosena. Mä tiedän, että se on mielipidekysymys, että onks tää outoa vai onks tää normaalia vai onks tässä mitään väärää. Mut mun mielipide on se, että tää on tosi outoa. Ja ehkä pikkusen häiritsevää. Nimittäin tänään mä aion puhua teille 40-50-vuotiaista miehistä, joilla on vaimo, joilla on lapsia. Ja niillä on tämmönen vähän normaalista poikkeava harrastus. Ja ne elää semmoista niinku kaksoiselämää. Elikkä ne pukeutuu kumipukuun, heittää koiramaskin naamaan, pissaa ja kakkaa ojaan, nukkuu häkissä, syö kupeista, leikkii vinkkuleluilla ja niinku kaikkea muuta, mitä koiran elämään kuuluu. Mut ne ei oo siis koiria, ne on aikuisia vitu ihmisiä ja vielä perheellisiä semmosia. Mä oon tsekannut vaan pienen osan tästä videosta, mihin mä tuun tänään reagoimaan. Ja se pieni osa, mitä mä katoin, sai mut miettiä jo valmiiksi niinku, että mikä vittu ihmiskuntaa vaivaa ja mikä on se oikea hetki niinku laukasta nää ydinaseet. Haman mä tiedän, että jengit löytyy ydinaseet silleen, painakaa vasta nappia, että hävii mitään. Jos tää video on hyvä, heitä peukut pystyyn. Ja jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa ehkä parhaimman diilin ikinä. Eli jos sä heität tykkäyksen, niin mä oon 7 päivän ajan sun koira. Ja mä tiedän, tää kuulostaa vitu oudolta ja ehkä vähän pervoltakin. Okei, mä hengitän, syö ja pasko tykkäyksiä, mulla on ongelma. Ja mä teen mitä vaan, että mä saan tykkäyksiä. Eli tykkää tästä videosta, niin mä oon viikon ajan sun koira. Mut lähdetään tsekkaan, että mikä meininki. Canine companions have been adored by families. A growing number of people have taken their affection for man's best friend to a whole new level. Human pups are a hidden community of ordinary men who lead extraordinary double lives. Okei, mä luulin, että kovin moni ihminen ei harrasta tätä vähän oudompaa harrastusta, mutta ilmeisesti niitä on vähän enemmän. Mä kuvittelin jotenkin mun päässä, että niitä on 5 tai ehkä maksimissaan joku 6-7. Mutta näitä on ihan saatanasti. Voit sä kuvitella, että kun sä oot kävelemässä kauppaa, sit sua vastaan kävelee joku 20-50-vuotiaista miestä, jolla on kumipuvut pää ja koiramaskit naamassa. Mikä on sun reaktio? Pistä kommentteihin. Mutta okei, mä tavallaan ymmärrän, että miksi tää halutaan pitää salassa. Niinku, joo, mä ymmärrän sen täysin. Ihan hyvä, että se pidetään salassa. Ja sitä mun mielestä kannattaisi muuttaa ollenkaan. Mä vaan mietin, että tietääks niinku näiden miesten vaimot tästä? Tai niiden lapset. Ja jos ne on tietoisia tästä niiden harrastuksesta, niin mä haluan vaan tietää, että mitä se niinku vaikuttaa niiden elämään. Esimerkiksi kuvitelkaa niiden lapsien näkökulmasta. Ne tietää, että niiden faija kakkaa ja pissaa ojaa joku koira asu päällä. Ja se, että sä tiedät tommosen asian, on niinku tarpeeksi häiritsevää. Mutta mä voin vaan kuvitella, että kuinka paljon paskaa ne muksut saa siitä niskaa smoothia tää. Silleen, että hei, onks toi sun faija tuolla, joka kakkaa ojaa? Hei, onks toi sun faija, joka haistelee tuolla muiden ihmisten perseet? Hei, onks toi sun iskä tuolla? Niinku mä voin kuvitella, kuin nolo se on. But what makes these grown men covet doggy treats? Belly rubs and squeaky toys. Why has this phenomenon in popularity? If everybody loves a puppy and I'm a puppy, then everybody will love me. Joo, okei, okay. Jos kaikki rakastaa koiranpentuja ja mä pukeudun koiranpennuksi, niin silloinhan kaikki rakastaa mua. Mun on pakko pilaa sun niinku unelmat, mut ei. Se ei pidä paikkaansa niinku ollenkaan, sä oot vitu pelottavan näkönen. Mä voisin kuvitella, että jollain sarjamurhaajalla on tommonen maski. Ja mä haluan sanoa tätä niinku pahalla tavalla, okei, okay. Niinku pitäkää mielessä. Mä en käytä tätä nyt haukkumasanana. Musta tuntuu, että syy sille, miksi näin moni aikuinen mies on innostunut tästä, on se, että niillä on yksi yhteinen juttu. Ne on vähän jälkeenjääneitä. Ja nyt kuuntele, okei, ennen kuin sä kirjoitat sen pitkän kommentin siitä, kuin mulkku mä oon, se vähän paistaa läpi. Mun on pakko sanoa. Milloin viimeksi oot nähnyt 40-vuotiaan miehen noin innoissaan vinkulelussa? Silloin kun sä kävit vierailemassa jossain hullujen huoneella vai mitä? Niinku sä voisit olettaa, että sieltä löytää tommosia ihmisiä. Mä en tiedä, miksi sä kävisit vierailemassa hullujen huoneella, mutta en mä tiedä, mä heitin vaan jotain. Mut musta tuntuu, että näillä ihmisillä on se yhteinen juttu tosiaan, että niiden henkinen kasvu on ehkä jämähtänyt sinne lapsen tasolle. Ja mä en sano tätä silleen niinku vittuilevalla tavalla, mutta niinku musta tuntuu, että se voi olla totta. It isn't the seedy activity people think it is. There are thousands of human pups, but fearing scorn and ridicule, most have kept their doggy alter egos secret. Until now. Oh my god. Okei, tässä sanottiin, että moni näistä ihmisistä on pitänyt tän niiden koiraharrastuksen salaisuutena. Ja mä ymmärrän niinku täysin, niinku mä sanoin aikaisemminkin. Mut sit tossa sanottiin, paitsi nyt. Eli paljastaako ne oikeesti niiden identiteetin? Älä please tee sitä. Ja kun mä tiedän, että tää video on tubessa ja se mikä on jo tehty, eikä mä voi vaikuttaa siihen, mut please, älkää näyttäkö tää naamaa. Koska te ette tiedä, että mitä se voi vaikuttaa tää elämää, tää duuniin. Niinku jengi on silleen, että hei, tuolta tulee se koiramies. Miten se vaikuttaa niinku ylipäätään kaikkeen? Tänkin video on nähnyt vitu moni ihminen. Haluatko sä tosiaan näyttää sun naamasta koiramaskialta? Oh my god, no.
Nova, miksi sä oot noin ahdasmielinen? Onko sun pakko lyttää joka ikinen ihminen, jolla on vähänkin normaalista poikkeava harrastus tai ne tekee semmosia asioita, mistä sä et tajuu mitään, Nova, sä oot niin ilkeä. Okei, mä ymmärrän sun pointin, mutta mä en oikeesti kiinnostaa, että kuka vittu sä oot. Jos mä näen sut konttaamassa tuolla ulkon kumipuku päällä ja koiramaski naamalla, mä otan susta kuvan ja mä myyn sen Iltalehdellä. Niinku, mä oon pahoillani, mut mun on pakko sanoa suoraan. Tää on aika helvetin outoa. Different, isn't it, I suppose? I don't buy it, I promise. I thought they were doing it for some charity or a cause. If it is not, then... Jopa näiden ohikulkijoiden reaktio todistaa sen, että mä en oo ainoa, joka pitää tätä helvetin outona. Kaikki vaan osoitteli niitä, otti niistä kuvia, nauroi ja ihmettelee, mitä helvettiä täällä tapahtuu. Ja toi nainenkin oli silleen, että okei, mä luulen, että on joku hyväntekeväisyyskeissi, että ne tekee sitä sen takia. Mut jos ne ei tee, niin I don't know. Eikö se riitä niille, että ne kokoontuu jossain niinku hinkkaa toisiin sanoo koiraa sut päällä? Onks niiden pakko vielä mennä julkiselle paikalle haukkumaan? Niinku sä pelotat ihmisiä pois sun ympäriltä, ei sun pidä tehdä noin. Nähkää jossain koirapäämajas, mikä teillä on tai vastaavaa tai mistä ikin hengaatte, mut älkää please tehkö okei. Mä kans mietin, että onks tää joku niinku fetissi, mihin liittyy jotain seksuaalista. Saaks noi kiksei siitä, että joku mies taluttaa niitä tai on joku ihminen, joka vähän niinku dominoi niitä ja sanoo niille, että milloin ne nukkuu, milloin ne menee ulos. Voiks tää olla semmoista? Vai onks se vaan oikeesti vitun jees olla koira? I think it jollies things up no end. For the merrier. What is actually going on? Come on, puppies. Ton miehen reaktio on täysin niinku, täysin identtinen kuin mun. What is actually going on? Mä kuulostan varmaan semmoselta vanhalta papalta, joka niinku ei ymmärrä näiden asioiden päälle mitään. Ja mä en oo vaan ines näis koirajutuissa, okei, mä en kuulu tähän koiraskeneen. Ja jos sä tykkäät kulkea tuolla ulkona koiraa sun päälle, kontata kakkaa ulos, nukkuu häkis, bla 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 bla. Niin mä en vihaa sua, mä en sano, että sä oot täys vitu niinku sekopää. Mut mä en tiedä, mitä sun päässä liikkuu ja et miksi niinku, mikä sut saa tekee noin. Okei, mä en vaan ymmärrä. It's been brilliant. Absolutely. Brilliant. They've been really sort of receptive of us, warm and welcoming. Back every time. This is me. This is who I am. Okei, tää jätkä tässä on 100% varmasti tappanut jonkun. Niinku holy fuck, kattokaa sen silmiä. Tää näytä miltään kivalt koiralta, mitä mä haluan rapsuttaa tai mitä vastaavaa. Niinku tää jätkä on sarjamurhaaja ja se tappaa ihmisiä tuo maskipää. Niinku holy fuck. Tiedättekö te, kun te näette jotain häiritsevää ja jotain tosi niinku outoa, se ei ikin lähde täältä. We're trying to bring people out more and get people to come out to more events, things like this in public, so that we can show everybody what pet play actually is about. People always get scared by the unknown. That's just human nature. The only way you can get over that is by going out and doing it anyway. Okei, eli tää mies lasten omistaja just sanoi, että ihmiset aina niinku oudoksuu asioita, mistä niillä on mitään hajua, että mitä niinku tapahtuu, se on uutta, se on outoa sen takia. Ja sen takia niinku luodaan kaikki mielipiteet ilman, että tiedetään asiasta. Ja niinku se kuuluu ihmisten luonteeseen ja niinku se vaan menee niin. Ja mä oon niinku ihan täysin samaa mieltä, mutta se vaan tulee niinku automaattisena reaktiona. Et kun sä näet niinku jotain tällaista, niin sun ensimmäinen reaktio on semmonen, että mitä vittua mä just näin ja onks tää totta. Sä et mieti niinku järkevästi silleen, että okei, no ehkä jotkut ihmiset tykkää tästä. Sä oot vaan silleen, että missä on haulikko, niinku what the fuck, me on pakko pyyhkiä tää tauti pois. Okei, ehkä toi meni vähän yli, mutta te tiedätte mitä mä tarkoitan. Mut se on ehkä silleen, että kun mä en oo saanut vastausta tähän mun kysymykseen, että why the fuck, mikä tässä kiinnostaa? Miksi niinku enemmän ja enemmän ihmisiä lähtee tähän messiin? Just like real dogs, human puppies rely on a handler. What's a handler? A handler is what we would term someone who likes to be in charge of pups. Play, fetch, that kind of thing. Handlers get their own enjoyment out of it. The pup community was born out of this BDSM community. Masters would treat their slaves like dogs as part of a humiliation technique. It's more about social aspects, about the headspace involved. Okei, eli näin mä vähän ajattelinkin. Tää liittyy aika paljon siihen, että tässä on omistajat, jotka alistaa ja orjuuttaa noita ja ne omistajat saa siitä mielihyvää, että ne pystyy dominoimaan noit, ja sitten koirat saa siitä kikseen, että niille niinku tehdään näin, että niinku vittu mee häkkiä ja syö kupista kakkaa ojaan meininkiin. Ei siis kukin tyylillään. My puppy name is Bootbrush. I've been part of the puppy scene since before it was a puppy scene. My puppy play is focused around that I have a handler who I love and adore and will do anything for him. Very best friends, go out to dinner together and do things together. Person who has made me the dog that I am. Niinku mitä helvettiä, okei. Okay. Eli ton koiran nimi on Bootbrush. Onko se niinku joku kenkäharja? Voiko joku please valaista mua niinku? Tuleeko se siitä, että se nuolee kengät puhtaaks vai mikä meininki? Mä tiedän, että joku katsoo tätä videoa tällä hetkellä, kun sisilisko asu päällä ja niinku on valmiin kirjoittaa pitkän romaanin siitä, kuinka mä oon paha ihminen ja mä en saa kritisoida näitä ihmisiä, mutta mä vaan halusin jakaa mun oman mielipiteen. Ja mä haluan vielä kerran sanoa se, että jos tää on sun juttu, mä en vihaa sua, siinä on mitään pahaa. Edelleen, niin kuin mä sanoin aika alusta tätä videoa, että kyllä mä niinku varmaan kuvan otan susta, jos mä näen sut tuolla ulkon konttaamassa, niinku anteeks. Mut anyways, tällainen video tällä kertaa. Levittäkää rakkautta ja positiivisuutta, se on tärkeetä. Jotkut ihmiset tarvii sitä vähän enemmän kuin toiset, mut kiitos kaikille, jotka tsekkasivat tämän videon. Ja jos sua kiinnostaa nähdä tämän kaltaisia videoita jatkossa enemmän, pistä
ihmeessä kommentteihin. Mutta anyways, se oli Nova, ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Vuh vuh, hau hau, ja niin edespäin. Moi moi!